omassa elämässä mä yritän toteuttaa sellaista päätöstä, että ei saa mennä nukkumaan, jos ei ole pyytänyt anteeksi tai antanut anteeksi. Aina se ei onnistu, mutta siihen pyrin. Mä mietin, mikä voisi olla anteeksiannon emoji. Ja mulle tuli mieleen 3 kirjainta, VAA, jos ne voisi jotenkin kauniisti sommitella pieneksi emojiksi. Voisitko antaa anteeksi? Nimenomaan konditionaalissa voisitko? Koska sen, joka pyytää anteeksi, sen täytyy todella tarkoittaa sitä. Mehän kaikki tiedetään, että valesovinto ei ole oikea sovinto. VAA, sillä pääsee jo pitkälle.